Bengt Ljungdahl tulee siis ykkösradalle. Tällä hetkellä lajittelun ykkönen 6,612 ajaneena ja Jimmy Åhlund tulee kakkosradalle 6,624 ajaneena ja jälleen on tiukkaa kisaa herrojen välillä. Niin lähellä toisiaan ovat. Huippunopeudet on ollut Ljungdahlilla 336 kilometriä tunnissa, kun Åhlundilla taas 338 kilometriä tunnissa. Jo vain erittäin tiukkaa kisaa nähdään Pro Stockissa ja hyvä niin, sehän on. Näin se kuuluu mennäkin, ettei ole päivänselvää voittajaa eikä päivänselvää häviäjää, vaan kaikkien pitää pistää parasta ja toivoa parasta ja että onnistuisi noissa auton säädöissä, moottorisäädöissä ja alustan säädöissä ennen kaikkea tänne Alastalon radalle. Autothan säädetään totta kai joka radalle erikseen ja toisilta se onnistuu välillä paremmin, toisilta välillä vähän vähemmän paremmin. Mutta aina niitä saa olla kyllä, kun on huoltotauko, niin se tarkoittaa todellista huoltoa, eli silloin avataan moottoreita ja katsotaan alustaa ja säädellään viilienvarsia ja tehdään vaikka mitä kepposia, että saataisiin se auto kulkemaan kovempaa seuraavalla kierroksella. Siellä on Ljungdahl on jo free-stageissä, niin on Åhlundikin ja sitten ollaan stageissä noin, molemmat valkoiset valot kun saadaan palamaan, ollaan stageissä ja siitä lähtee valot putoamaan. 049 reaktio Ljungdahlille, Åhlundille 060 reaktio ja rintarinnan mennään maaliin kohti. 6629 ajaa Ljungdahl, Åhlund 6,685. Yep, neither didn't improve the time, but really impressive time still. 6.685 for Jimmy Åhlund and 6.629 for Bengt Ljungdahl. Yeah, this was the last Pro Stock pair, so now we will move to the Top Fuels. Kyllä, seuraavaksi hyvä yleisö on Top Fuelia tarjolla.